Tervetuloa Sipa Jätkäpajalle. Olisiko teillä hetki aikaa puhua Jeesuksen, ei kun tuosta Speedwinosta? Jep, eli nyt olisi videoaiheesta Speeduino moottoriohjaus, eli kyseessä on tämmöinen täysin open source moottoriohjausprojekti, jonka on aloittanut semmoinen henkilö kuin Josh Stewart, jos nyt sanon nimen oikein. Ja, eli tosiaan tässä on kyseessä tämmöinen open source systeemi, eli kaikki koodit ja skemaat ja kaikki on ihan vapaasti ihmisten käytettävissä ja muokattavissa. Ja, eli tässä on sitten ideana tässä hommassa, eli meillä olisi moottoriohjaus, mitä tarkoitus on tämmöisenä Arduino-mekalla, ja jos joku nyt ei tiedä mikä on Arduino, niin kannattaa herätä sitä kuopasta ylös ja googlailla vähän ja katso vaikka YouTubessa kaikkia tähän liittyviä videoita ja muutenkin jos tämmöisiä rupeat nyt värkkäilemään itse, niin kannattaa vähän niinku elektroniikkaa perehtyä ennemmin. Eli jos katselee vaikka GarageBandia ja AfterTextModia ja näitä videoita Arduinoista ja Feteistä ja kaikesta mahdollisesta, niin pääsee vähän paremmin jyvälle. Mutta tosiaan tässä tarkoitan Arduino Megalla ohjata tätä moottoria. Tämä on ihan niin käypäinen laite siihen, että jos vaikka verrataan MS2 Megaa, niin varmaan about saman verran potkua tässä rossussa, mutta tässä on ihan eri malliin noita muistia ja rammia ja ohjelmamuistia ja lähtöjä, pinnejä on niinku pikkusen eri malliin, mitä vaikka Mega 2 rossussa, niin tämä on lopuksi ihan yllättäen käypäinen vehe tämmöiseen tarkoitukseen. Ja toki tämähän ei itsessään tämä Arduino osaa ohjata moottoria, siellä on vaan analogia sisääntuloja ja digitaalia ja lähtöjä ja kaikkia muuta vastaavaa, niin tämä vaatii vähän niin muuta elektroniikkaa tähän ympärille. Ja sitä varten näitä tämmöisiä Speeduino-levyjä. Tässä on 0.43C-versio, kun tämä oli vai B-versio, en nyt muista tarkkaan, että 0.43 oli kumminkin. Niin tässä on sitten kaikki se elektroniikka, mitä vaaditaan tuohon moottoriohjelmissa. Eli täällä on 4 tämmöistä sytkälähtöä, näillä pystyy semmoisia sytkädrivereita ohjaamaan, ei suoraa puolia, mutta vaikka se fiksoja vakkipuolia pystyy näillä kahdella ohjaamalla. Eli tässä on 4 sytkälähtöä on. Sitten täällä on 4 fettiä, näillä pystyy 4 suutinta ohjaamaan, tai siis voi vaikka 8 ohjata, kuka niitä estää V8, mutta 4 sytkälähtöä on käytännössä. Sekä siinä jos tosiaan verrataan vaikka, tämä voisi verrata siinä lähimmäksi ehkä vastine, mikä löytyy, niin MS2 Mega tosiaan, niin tässä on heti sytkälähtöjä ampi, onko näitä nyt apaat samaan perään. Ja tässä on vissiin mahdollista tällä hetkellä käyttää jopa 6 sytkälähtöä, mutta tämä levy ei tue kuin 4 sytkälähtöä. Mutta 4 sytkälähtöä, 4 suutinlähtöä, Megassa on vaan 2 suutinlähtöä käsittääkseni, niin myös 2 Megassa. Sitten on löytyy 2 ja 3 napaselle tuolle PWM-venttiilille. Työkätiventtiilille löytyy ohjaus ja ahtopainesolennoille ohjausta ja sitten löytyy VVT:lle ohjausta ja sitten toki bensapumppua ja flektiä ja semmosia pitää pystyä ohjaamaan. Niille tässä vehkeessä joku semmoinen suora prossulähtö, eli täällä on sitten tämmöinen ULN2008 ohjaamassa, eli tämä sitten ohjaa flektilähtöä ja bensapumpun lähtöä ja sitten mittaristolle tuo kierrosuuntiolla lähtee semmoista, mutta semmoista levyltä löytyy sitten ja sitten on toki mappianturi eli speed density moodissa tai sitten tuossa alfa ns pystyy tätä ohjaamaan ja tähän tätä muuta sitten löytyy. Sitten tosiaan tämä tukee suoraan HAL-antureita eli tuolle Nokalle ja Kampuralle HAL-anturia tukkeja. Tosi paljon erilaisia triggereitä on tällä hetkellä tuettu tälle, että ei pitäisi olla ongelmaa saada käymään melkein moottorissa kuin moottorissa. Toki varmasti on kaikkia erikoisuuksia olemassa, että esimerkiksi vaikka Pemari perus 60 miinus 2 triggeripyörä, niin hyvin onnistuu tällä, ei mitään ongelmaa. Ja täällä sitten muutama jumperi täältä löytyy, täältä levyltä, eli tuolla pystyy pull-upin halanturelle, jos tarvii. Niin jos joku ei tiedä, mitä tarkoittaa, niin edelleen katsotaanpa niitä elektroniikkavideoita. Sitten pystyy päättämään, että onko hal- vai VR-anturit. VR-anturia varten pystyy tämä ei suoraan tue niitä, mutta tuossa näette tuo 8 ylimmäistä pinniä. Tähän voi pistää ne pikku headeri ja semmonen Max 9926 adaptoituva VR-anturi piiriin perustuva semmoisen pikku levy,
pistämään. Se on joku parikymppiä, kun se maksaa se levy. Ja sitten toki ei kukaan estä mitään vaan PR-muunita käyttää. Mulla on esimerkiksi kans, koska ne tiedot on olemassa tämmöisiä halpoja parikymppikin Max 926 piiriin perustavia Veranture-piirejä, niin mulla on tänne oma muunin piiri. Tätäkin pystyy käyttämään. Tämä on periaatteessa samanlainen, mikä tähän päällekin tulee, sen pikkuinen, mutta vähän isompi. Ja tässä on sitten mulla regulaattori, että on meikä omaa käsijallaan. Tämäkin pystyy kytkemään tuohon, että pistää vaan, mikä on täällä VR plus miinus. Autit on täällä, näin kytketään tänne ja sitten takaisin kiertää, että saadaan 5 volttia jännit ja muut. Että tämmöistä voi käyttää, mutta ei ole pakko sitten, jos tosiaan ei ole VR-anturia. Ja tähän on pikkusen eri maata tämä Max 926 piiri, että mikä vaikka MS2 Megassa on se LM1815, mikä vittu se nyt onkaan, että vitusti niitä komponentteja saa potikoita pyöritellä, että saa se säädettyä ja muuta, ja silti se saattaa pelata tai sitten ei pelaa, ja hyvällä turi ehkä pelaa, ja pahimmilla vitusti ongelmia aiheuttaa se piiri, niin tää on tosi adaptoitua, että mä ei tarvi mitään sinne vaan signaalisissa, ja tämä piiri adaptoituu sinne automaattisesti pukkaa sitten kanttikatoa pihalle tänne rossulle täällä, että on siinä mielessä tosi hyvä niin piiri tämä siihen hommaan. Mutta, mitäs muuta täältä löytyy? Niin tosiaan, sitten tosiaan suolaa semmoiselle 2-3 napaselle perus PWM tyhjäkäyntiventtiille säätä. Sitten jos on joku steppimoottori, niin kuin jossakin, tai tämmöinen semmoinen jenkkimoottoreissa olla, niin tähän saa semmoisen pienen steppimoottori tai vedin tuohon, että voi niitäkin ajia. Mutta semmoinen tämä piirilevy tosiaan on, ja tuona tosiaan sitten tuonne Arduinolle paikka. Eli mä voin tuon Arduino vaikka pistää tuohon kiinni. No ja uskokaa tai äläkää, niin siinä meillä on nyt valmis moottoriohjaus, että ei muuta kuin USB-llä säätämään sitä ja tuonne virtaa ja maata, ja sitten tuohon on tommonen, mikä on tuonne vanhanmallinen 40-pinninen emolevyliitin saa paikalle, eli vähän niinku tämän näköinen kapistus noin. Tuossa saa käytännössä kaiken sitten pihalle ja vaikka tämmösen peruslattakaapeli. Tämä pitää olla nimenomaan 40-napainen, semmonen 80-napainen ei tähän kelepaa, mutta tässä saa sitten kaiken pihalle. Toki tätä ei pakko käyttää. Mä itse suosittaa suoraan tinnaa tuohon johot kiinni piirilevyllä ja sillä selvä, että saapi sillä pelaamaan. Ja se tosiaan, toki tässä ei mitään koteilua sun muuta, mutta sitten esimerkiksi no on hyvä, että vaikka mekaan koteilua tällai suoraan tuonne paikalle, että sama mitä vähän vinnoa, mutta saatte idea, että tämä on tämä koko on, että tuonne heidän aika reilustikin tila. Okei, tämä on MS3X:n koteilla, mutta siis varmaan tuohon Mega 2:n koteilla saattaisi mennä tämän sisälle. Ja tosiaan leveys on sopiva. Ja sitten tässä on tosiaan se 0.3 versiokin tästä levystä. Se on vähän isompi. Mä en tiedä, onko se vielä paremmin ehkä tämmöiseen Mega koteilla on sopiva levy. Mutta kumminkin, niin tällä hetkellä pystyy koteilemaan. Tähän muistaakseni satamaan valmistakin koteilua tälle speedrunalle. Mutta sitten joku varmaan kysyy, että mitenhän tämmöistä sitten säädetään ja käytetään, niin tämä on tosiaan USB-llä yhdistettä ihan vaan tuonne tietokoneeseen, ja se tästä Tuureen studiossa säädetään ihan niin kuin Mega ruuttaakin, että laitetaan vaan se oma ini-faili sinne, valitaan käsiin ja pistetään paikalleen sinne Tuureen studioon projektiin, ja tätä pystyy ihan niin kuin normaalisti säätämään sitten Tuureen studiossa, että ei sen puoleen. Niin kaikki on aika lailla samalla niin kuin Megasta. Että sitten toki kaikkia pieniä eroja, niin kun jos mennään sytkälähän, ne on just tai taas asetus pitää pistää just päinvastoin niin kuin Megaruutossa, kun vaikka going high, niin sitten pitää pistää going low tälle. Ja sitten tuo triggerikulma, niin se on jälkeen yläkulokohta, ja Megassa se on ennen yläkulokohta se kulma, mutta pitää se huomata. Ja sitten moni juttu, niin kuin tyhjäkäyntiventtiilit ja tämmöiset, niin ne ei lähde pörräämään ennen kuin moottori pyörii. Eli Megassa ne taitaa pyörätä, vaikka moottori pyörikkää, niin tässä ainakin tämän hetken firmiksellä pitää olla, että moottori pyörikkää, jos vaikka ihmettelee, koittaa testannut niitä, niin ne ei toimi ennen kuin moottori pyörii, että se pitää tietää tämän kanssa näin, mutta aika simppeliä, ja tosiaan kaikki kytkennät on valmiina tässä, että ei tarvitse tehdä hirveitä kytkentä, että saa pelaa, mutta pääsee melkein riittää, että kun johot vaan pistää kaikki moottorista nyt paikalle, niin tämä pelaa tämä vehe sitten, että ei tarvitse mitään erikoisuuksia tehdä. Ja sitten mistä te saatte hankittua tämmöisen speedunon? No, tähän kannattaa varmaan, jos haluaa tätä projektia tukia, niin sitä speedunon kaupasta ostaa joko levyä ja komponenttisetti tai pelkkä levyä. Sitähän voi itse sitten hommalla jostakin Moserista tai
mistä liian haluaa tilatakaan komponentit. Ja kattelee, siellä on totani bommilistaa, eli Bill of Materials, eli mitä on suomeksi ihan sama mulle. Eli kattelee, mitä komponenttia monta pitää olla, ja pistää vaikka Moserilta tai Digikiitä tai Farnellilta, jos sattuu Y-kori olemaan, niin tilaakseen. Ja sieltä nämä komponentit, ja jos bommissa vaikka lukee, mikähän tämä on, 2,49 ohmia, ei kun 1 kilo ohmia, joo. Eli jos bommissa lukee, että 1 kilo ohmia, se on sitten R, mikähän se nyt onkaan, jos vaikka R3, niin täällä lukee, että R3 ja sinnettinä otan paikalle niin edespäin, että aika simppeli homma. Että mä en nyt tätä kassaamista käsittele, mä voin linkata se yhden videon, missä tämä itse projektin päällikkö taitaa, tai projektin perustaja taitaa sen kasata ja kertoa, miten tämä kasataan, niin mä linkkaan sen videon enkä kerro sen kummemmin. Ja sitten tosiaan kukkaheesta vaikka näitä levyjä teettämästä itse, jos haluaa teettää vaan levyjä ja homman komponentit kassaamaan. Ja sitten tosiaan, jos haluaa sitä tukista projektia, niin voi vaikka sitä Speeduno-kaupasta valmiiksi kasatun tämmöisen ostaa sieltä. Ja sillä selvä, että saa valmiiksi kasatun ja pistää vaan auto kytkeen paikalleen ja simppelisti alkaa pelaamaan. Mutta se, mitä tämä lysti maksaa, niin nämä piirilevyt, mistä nyt saa teetettyä mihinkin hintaan, mutta sitten tosiaan, jos ostaa, muistaakseni tästä Speeduno kaupasta, niin oliko joku about parikymppiä maksaa tämä levy, ja komponentit, jos ostaa tilaa, niin no about 100 euroa, ja muistaakseni siihen about 100 euro hintaa saa sen komponenttikitit, jos haluaa itse katella niitä listoja ja tilailla erikseen komponentteja, niin saa sen tilattua, ja sitten olikohan joku 160-170 euroa about kasattuna ja kaikki ne katsoi muuta mukana siinä ne valmispaketti, ja sitten jos itse tekee, sitten toki vaatii tämä Arduino Mekano on joku 10-20 euroa. Tämä on käytännössä, kun se on open source projekti, niin tämä on käytännössä tässä raudasta vaan maksaa tässä hinnan, ja et maksa siitä softakehitystyöstä ja semmosesta, että kumminkin käytännössä maksat vaan tästä raudasta, eli tämä on erittäin edullinen moottorista, mutta toki kun tämä open source systeemi ja varsinkin, että niinku osta suoraan tätä keltään, niin tukihan on käytännössä sinä itse tai joku foorumilta kaivella, että et voi vaan soittaa valmistajalle, että mikä vittu tässä on, kun pelaa, että se pitää itse selvittää ja väsätä, että sen puolesta, että jos on peukolla keskellä kämmentä, niin ei varmaan kannata, mutta jos vähän intoa pärkätä tämmöisiä ja haluaa saada halvalla hyvän moottorohjauksen, niin tässä on oikein hyvä semmoinen mahdollisuus. Ja sitten toki, kun tämä on open source versio, niin tätähän voit itse vaikka ladata siihen Arduino IDE:hen tuon koodia. Jos jotakin tarvit lisäominaisuuksia, niin koodaat sinne. Se on ihan selvä kielistä koodia, että se ei ole mitään konekieltä. Ja sinne voit ruveta itse koodella. Ja sitten tosiaan, jos tämä ei ole tyytyväinen tähän levyyn, niin voit tehdä vaikka oman piirilevyn. Ja näitä on semmoisia pintaliitosversioita on olemassa tästä, että on aika useankin versioita tästä piirilevystä. Toiset parempia, toiset huonompia, mitä tämä näin, mutta me monesti taitellaan moni pintaliitosversioita, että ne on sillä vaan ostat koko levyä sillä selvä. Jos haluat itse tehdä, niin toki nämä alkuperäiset ruuholeversiot on. Ja sitten tosiaan, jos kiinnostaa, niin kukkaheessa tässä on vaikka suunnittelemasta kokonaan uutta levyä, niin kuin esimerkiksi tämmöinen tässä näin on meikäläisen tekemä. Tästä myöhemmin pikkusen lisää, eli tästä Speedunosta ainakin toinen video vielä tulossa, mutta sitä ennen katsotaanpa tuo ihan miten tämmönen vehe pelaa käytännössä. Tässä on sitten tämmönen toteutus, mitä varmaan suuri osa ihmistä kumminkin tekee. Eli tämä on tämä perus Speeduinon levy, mikä äskettäkin näette. Tämä on vähän sovellettu nämä kivet tällä vinoissa, että mahtuu tähän kansi kiinni, kun tämä on aika matala. Ja sitten tuolla löytyy tuo VR-muun, niin tuohon tuo meikä oma versio. Eli ei se mikä menee tänne paikalleen, kun ei se olisi mahtunut tähän, kun taas liian korkea tulee. Että on mukalle ja kampuralle tuolla VR-muun, niin ja tuolla löytyy sitten sytkäkivet tuolla sivussa ihan tämä boksi vakiopaikalla. Ja tämmöinen johtokötössähän tämä on saanut tänne vakion liittiin rimmaan paikalle ja muuta. Mutta tämmöinen varmaan, mitä varmaan ihmiset yleensä tekee. Tämä sitten, kun tämä on nelisylinteriä, eli M43 menossa, niin toimii ihan täysin sekventiaalisella sytkällä ja ruiskutuksella ja sen puolesta. Ja ei muuta kuin tämä voi suoraan survasta vakiojohtosarjan tilalle ja sitten täältä USB-llä sääjättää tuonne mappiliitintään. Sillä selvä, että tämmöisiä toteutuksia varmaan suuri osa sitten kumminkin on näitä, että käytetään ihan tätä oikeaa levyä tämmöiseen tarkoitukseen, mutta katsotaan vaikka lopussa sitten pätkätä, miten tämä käytännössä rokkaa tuolla autossa, ja eiköhän tämä video sitten tässä näin. No, missä se on?